so, ma io faccio questa cosa con Eren, ma Eren me la dico questa fuori, questa è solo per Corea. No, faccio una storia di ho Costina. So che a Team Finland è così più quanto. E invece sono in pelino della chiesa della notte. No, ihan hyvältä se on näyttänyt, mutta tietenkin täytyy loppua kohti ehkä sitä kisoja, niin tässä vähän vielä parantaa kuitenkin, että millainen kisakaupunki Praha sun mielestä on? Praha on ollut mun mielestä tosi kiva ainakin tähän asti, että me tultiin itse lauantaina, että me ollaan päivisin soppailtu ja kierrelty kaupunkia ja sitten iltaisin tultiin katsoa Suomen pelejä. Että mun mielestä tosi hyvin kyllä on järjestetty ja paikalliset lähtee kyllä hyvin mukaan kannustamaan, niin vaikka itse tsekkiä joskin pelaamassa. Niin kuin sanoitkin, että paikalliset lähtee hienosti mukaan kannustamaan, niin minkälainen tunnelma sun mielestä täällä O2-areenan laulussa? Mielestäni tosi hyvä tunnelma ja siis parempi kuin ainakin silloin viime kisoissa, että on kyllä ääntä löytyy kyllä. Tänne on tulossa myös paljon vielä lisää Suomi-faneja ja sä oot ollut jo katsomassa 3 Suomen peliä. Minkälaisia vinkkejä sä voisit antaa tänne matkaaville Suomi-faneille? Jos kerkee, niin tietenkin kannattaa käydä vähän kertomassa kaupunkiakin, mutta sitten tietenkin peleihin tulee, niin laittaa ihan silmälaput päälle, että kannustaa.